Ka huomenta. Kuvasin tuossa sitten pitkän pätkän tuota videoa ja sitten se ei ollutkaan kuvannut. Tai semmonen tonttu torstai aloitus, video aloitus. No ei siinä mitään, tuossa sattui jo pieni välikohtasi. Välikohtasi tuossa videolla ensimmäisen kerran semmonen, että vaikka tänne aina yrittää syrjään tulla vaan aina, niin ihmiset pääsevät yllättämään. Ja itteni kuvasin tällä keinoin ja sitä ohi meni henkilö. Ja sitten se oikein pysähtyi siihen, että et katsoa häntä kuva. Näitä itteni kuva. Joo. Mutta siitä tuli mieleen, että kun julkisella paikalla ihmiset kuljette, niin teillä saattaa olla pieni mahdollisuus joutua kuvaan. Ja se on julkisella paikalla tämä kuvaaminen periaatteessa sallittu. Toki yksityisyyttä kunnioittaa ja sille, että ei nyt mennä kenenkään naamaa tai jotain kuvaamaan. Se nyt mennä se hyvän maan. Mutta julkisella paikalla saa kuvata, että se, kun sitä ovesta kävelee pihalle, niin siinä on tuota vähän semmonen riskikin. Mutta nämä on vähän semmoisia veteen piirrettyjä viivoja tietysti. Että miten siellä sanottiin, että ja yksityisyyttä loukkaava sisältö ja kaikki tämmöinen. Mutta jos esimerkiksi minä nyt vaikka joku pyöräilyvideon tai autolla ajovideon kuvannut, niin kyllä ne siellä olevat ihmiset on ihan julkisesti liikenteessä ja niitä erityisesti kuvata, niin minun ymmärtääkseni semmoiset ihmiset saa näkyä siellä. Että tuota. Mutta aina parempi kuin ei ulkopuolisia näillä videoilla ehkä näin. Näin se vaan menee. Mutta eipä se kuvannutkaan. Minä periaatteessa vähän valehtelin. Periaatteessa vähän valehteli. Mä en kuvannut edes itteen, kun se oli valokuvanottotilassa oli tuli. Joo. Vaan mitä vielä? Niin minä muuten selitin äsken tuossa, kun luvin eilen niin Flori Hansenista, että kun se Joensuussa oli kuule haima tulehus ja 15 sappikiveä kauhean tapaus. Leikattu oli siellä, kai se on siellä Tikkamäelle. Leikkaus oli se sitten leikattu, jossa minä olen itse asiassa ollut työharjoittelussa, työssä oppimassa useamman viikon. Olinko minä peräti 5 vai? Ei, vai olinko minä 2 kuukautta ehkä? Siellä sitä näkyy kuule monenlaista. Sanotaanko näin yleisellä tasolla? Yleisellä tasolla sanottakoon. Joo, hyvin kyllä kantaa Hankinen. Kestäisiköhän se tuolla metiikissä? Käydäkin kokeilemassa. Käydäänkö kokeilemassa? Perhana, kun näitä risuu. Ei se kestä. Paskan katkus. Ei se kestä. Joo. Nyt on kengät täynnä lunta, mutta ei se haittaa. Muuten on nyt sen verran hyvää fiilistä. Kamera kuohuaa taas miten sattuu. Eikä siinä. Ei muuta kuin pyörälle. Niin minä kuvasin pyörähit tuossa ennimmäisen videon alussa. Ei siinä. Ei siinä mitään. Joo, etästä se tonttu torstaa jatkuu. Semmosta ihmeellistä. Ei tämän kuumempaa. Olen tosiaan taas nuorentunutkin. Se oli se yksi ilta tosiaan, kun tein sen videon. Niin rupsahtainen oloinen olo oli. No se saunassa kävi, niin se sen jälkeen sitten rypyt oikein. Sille. Ei siinä mitään. Nää lopetan. Niin. Lopetan ennen kuin... Oi, mulla! Ennen kuin tullu uusia ihmisiä tonne metsästä ilmestyy. Joo. No niin, ei vaan.